Arvoisat päättäjät, tulos tulee ennen työtä ainoastaan sanakirjoissa. Ja hyviä tuloksia tavoiteltaessa ei pidä säästellä siemenperunoissa. Opetus- ja kulttuuriministeriö motivoi hankkimaan lisätiloja, kun se vähentää ammattikorkeakouluille annettavaa rahoitusta. Näin ollen myös HAMKilla on selvä tarve hankkia lisätuloja, joita on mahdollista saada erinomaisella panos-tuotossuhteella koulutusviennistä. IB:ssä eli International Business koulutusohjelmassa on jo muutaman vuoden ajan pilotoitu muutamia koulutusvientituotteita ja testattu samalla potentiaalisten asiakkaiden tarpeita, toiveita ja odotuksia. Tämän pohjalta on tuotteistettu koulutusvientituotteita, rakennettu sisäistä ja ulkoista verkostoa, jonka ansiosta on mahdollisuus toteuttaa monipuolisia koulutuspalvelutuotteita yritys- ja kouluvierailuineen. Tavoitteena on saada IB:lle ja YRLille tuloja koulutusviennistä ensi lukuvuoden aikana jo 100 000 euroa eli 2 päätoimisen opettajan vuosipalkan verran. Tämä edellyttää 5 promootio- ja yhteistyöneuvottelumatkan tekemistä kohdemaihimme. Matkojen aikana on mahdollista käydä 25 yhteistyöneuvotteluja. Ja näiden matkojen yhteishinta on 18 000 euroa. Matkoihin voidaan liittää myöskin muita aktiviteetteja, eli muun muassa opiskelijarekrytointia, opettaja- ja henkilöstövaihtoa, yhteistyöneuvotteluja partneriyliopistojemme kanssa. Koska pääkohderyhmämme ovat Kiina ja itäisen Euroopan maat ja siellä sijaitsevat oppilaitokset ja opetusviranomaiset, on välttämätöntä tehdä näitä face-to-face-matkoja ja tapaamisia. Tällä hankkeella on HAMKille useita hyötyjä. Ensinnäkin saadaan lisätiloja jo ensi lukuvuonna 100 000 euroa eli usean opettajan vuosipalkan verran. Opiskelijoille pystytään tuottamaan innostavia oppimishetkiä, kun he pääsevät osallistumaan näihin hankkeisiin useissa eri tehtävissä, esimerkiksi tulkkeina, assistentteina, apuopettajina ja pääsevät myöskin järjestämään ja suunnittelemaan koulu- ja yritysvierailuja. Ja HAMKin maine innostavana ja osaavana kehittäjänä kehittyy entisestään. Arvoisat päättäjät, 18 000 euron sijoituksella voidaan varmistaa, että IB:ssä ja YRLissä vuosien aikana rakennetut suhdeverkostot ja muu pohjustustyö voidaan hyödyntää kannattavana koulutusvientinä.